Mulla on Mäkin Potta, Odisoftit, käsikripit, pehmeät, pitää hyvin. Districtin Al1 baari, ihan jees, kevyt, 500 millinen, vähän lyhyt. Districtin Double Clamp, ihan ok. Sitten mulla on Districtin Compression Set, se on vähän paska, kannattaa hankkia SS tai jotain. Sitten mulla on Districtin Headset, ihan hyvä. Districtin FK2 Forkki, ihan vitun hyvä. Districtin Bluntin Crossit 100 milliset, 2 kappaletta. 2 kappaletta. Districtin noita laakereita ja sitten tää Districtin headsetti. Districtin FK1. Vittu. V2. Districtin dekkigrippi ja sitten toinen tommonen. Tässä on puutteet. Mulla on Odin Omnekit, hyvät, pitää hyvin. Sitten mulla on tällaiset Evin Parendit, tällainen mikkihiiri. Friends ID Tanko, Oversize 3, tosi hyvä. 550. Sitten mulla on Proto SCS, ihan sika hyvä. Perus. Blunti Headset, Smoothi, pyörii hyvin. Akut pitäis Bluntia myös. FK2. Mulla on tällaiset maailman puhtaimmat renkaat. Kaikkea kakkaa täällä. Laserin Beki. Tosi hyvä. Sitten tällaiset ihme omat pultit. Bluntin laakerit. Pyörii hyvin. Sitten Dissin V2-dekki. Hyvä. Kestää kevyt. Mulla on tällainen Jonne-pultti. Se on renkaista. Bluntin renkaat, Bluntin laakerit täällä takanakin. 110. Dissin tää jarru. Ei mikään maailman paras. Mäkin Joo! Se näytti ihan hyvältä. Noniin. Joo! Yeah! Aamu Red Devil 5/5 pärisee. Energy.